monikulttuurinen. Mun isä on muslimi ja äiti on kristitty. Uskova kuitenkin, että on niin kuin aina saanut kuulla Jeesuksesta pienestä pitäen. Ja tavallaan mä oon ollut aina uskossa, mutta mä en ole elänyt, enkä mä oikein uskonut niin kuin niihin lupauksiin. Että mä oon niin kuin pitänyt sitä omana uskontona. Sitten kasvaessa koko ajan, niin se tavallaan se islam voimistui. Ja mun isä olisi halunnut, että mä pukeudun huiviin ja alan noudattaa niin kuin islamin uskoa. Mä samalla vihasin, samalla kunnioitin, samalla niin kuin mä en voinut elää ilman meidän isää. Että se oli niin kuin sellainen omituinen suhde. Ja että niin kuin mä pelkäsin samalla ihan hirveästi. Ahdistus sen kun kasvoi ja niin kuin musta alkoi tuntua, että okei, että jos mä lopetan mun päiväni tähän, että jos nyt mä kuolisin, niin sitten varmaan mun isä tajuaisi. Sitten se katuisi sitä kaikkea, mitä se oli tehnyt. Mä en niin tuntenut Jumalaa konkreettisesti. Ja niin semmoinen sisäinen ahdistus sen kun kasvoi, se niin vuosi vuodelta tuli enemmän ja enemmän. Vaikka mä täytin 18, niin mä en voinut alkaa elää vapaasti. Noin 22-vuotiaana mä muutin pois kotoa. Lähdettiin mun pikkusiskon kanssa ilman, että me kerrottiin me isälle mitään. Et nyt se elämä alkaa, nyt kaikki ilo ja onni alkaa. Ja ei se tietysti ollut sitten sitä, että mä lähdin niinku kokeilemaan kaikkea. Mulla oli ajoittain varmaan niinku melkein voisi sanoa kerran kuussa semmoisia kohtauksia, että mulla tuli ihan niinku semmoinen, että mä en pystynyt hillitä itseäni. Että vahingoitin itseäni ja niinku toisia ja niinku kaikki mun äiti ja sisko ja kaikki kaveritkin alkoi olemaan, että Tuulia, mikä sul on, että kaikki ei ole hyvin. Mä yritin välillä lukea Raamattua. Mä en niin päässyt siitä puusta pidemmälle. Mä ajattelin, että mun pitäisi olla hyvä uskova, mun pitäisi noudattaa 10 käskyä, että mun pitäisi niin yrittää itse omin voimin saada se usko aikaa. Silti mä välillä menin baariin ja sitten oli hirveä niin katumus, että voi ei, nyt mä menin taas ja nyt tein syntiä, että pitää varmaan mennä sunnuntain seurakuntaan, niin on niin vähän niin tasoissa sen asian kanssa. Mun äiti sanoi, että se rukoilee mun puolesta. Ja se jotenkin niinku auttoi vähän, koska musta tuntuu, että mä en itse niinku pääse Jumalan lähelle. Mä luin, ja sit mun äiti antoi vinkin, että etin niinku Raamatusta hyviä kohtia, niitä rohkaisevia kohtia. Aluksi musta tuntui vähän, että no eihän siellä niitä ole. Että mä oon avannut Raamatun siellä kuin vanha testamentti ja jotain lupauksia, mihin ei voi niinku uskoa. Mutta mä päätin tehdä niin. Mä otin vihon ja aloin kirjoittaa sinne niinku hyviä lupauksia. Sitten mä aloin niinku jotenkin joka ilta, aluksi oli semmoista vaivaannuttavaa, että nyt mä taas otan tämän vihon ja rupean kirjoittelemaan täältä jotain. Mutta sitten niinku tuntui, että sitä aina odotti, että iltaisin pääsi taas ja kirjoitti niitä. Ja ne jotenkin tuntui, että ne puhu. Ja enemmän niinku tuntui, että ne oli semmoisia voimaannuttavia sanoja, että kun niitä niinku luki, ne niinku antoi voimaa. Mä muistan, että mä itkin meidän äidin ja mä sanoin, että mä en enää pysty tähän elämään. Että tämä elämä ei mulle anna mitään, mulla on hirveä ahdistus ja kohtauksia tulee koko ajan. Ja jotenkin mulla oli semmoinen ajatus, että mä tuskin elän 30-vuotiaaksi, että mä en niinku pysty enää. Mä sanoin, että mä menen nyt, että mä en ole varma, että miten kauan mä elän. Ja sitten mulla oli sellainen ajatus, mulla tuli niinku konkreettinen tunne, että mun täytyy lähteä, että mä menen nyt junan alle. Että mä en enää pysty, että tämä elämä ei niinku anna, että kaikki on mennyt pilalle, että kaikki unelmat mitä on ollut, niin ne ei niinku toteutunut. Mä en sit kuitenkaan mennyt sinä iltana junan alle, kiitos Jeesuksen. Mä muistan, että mä olisin halunnut mennä, mutta mun jalat ei vienyt sinne. Seuraavan päivänä oli sit keskiviikko Esyn 20+ illat. Mä olin ajatellut aina niitä, mä olin saanut Facebookin kautta kutsuja ja mä mietin, että mitäkään noi illat on. Kuulostaa niinku aika hyvältä ja ne on just yli 20, koska tuntuu, että seurakunnissa monilla
monet nuorten illat on niinku alle 18. Mä ajattelin, että no mä menen ja katon ja kokeilen, vähän niin kuin viimeinen semmoinen oljenkorsi. Katsotaan, että jos mä menen sinne. Mä muistan, että mun ei olisi tehnyt yhtään mieli mennä sinä päivänä. Mä yritin peruuttaa mielessä sen, mutta sit vaan jalat vaan vei sinne. Tuntui, että mun sisin ei olisi halunnut mennä, mutta jalat vei sinne. Heti kun mä astuin paikkaan, mulla tuli semmoinen, että täällä on hyvä olo. Mä voin olla rauhassa hetken. Ja kun aloitettiin ylistys, niin mulla tuli semmoinen hirveä kaipaus Jumalan puoleen. Ja mulla oli semmoinen, että mä vaan haluan Jumala sua. Että mä voin antaa kaiken mun elämästä. Mä voin jokaisen asian antaa, jokaisen unelman, mitä mulla oli ollut. Mulla oli aina semmoinen hirveä panostus ulkonäköön, kaikki hiuspidennykset, piilolinssit, tekoripsit. No, panostin siihen ja kaikki hieno hiuli. Mä ajattelin, että mä voin antaa kaiken ne tässä pois. Että mä en oikeastaan tarvi mitään. Kaikki kaverisuhteet ja kaikki miessuhteet, mitä oli ollut, niin mä olin valmis jättämään ne siihen. Ja sitten Tomi pystyi eteen kaikki ne, jotka on kokenut elämässä kuoleman hengen tai jollain tavalla ollut sidottu kuoleman henkeen. Mä hämmästyin, että miten voi olla mahdollista. Mulla on just se, musta tuntui, että mä juoksin eteen vaan, että tuli semmoinen, että ei voi olla totta, että voiko tästä nyt päästä. Ja sitten Tomi rukoili mun puolesta. Mä tunsin, miten sisältä lähti joku semmoinen outo voima. Ja vaan tilalle tuli semmoinen ääretön rakkaus, semmoinen lämpö. Mä en ole koskaan kokenut semmoista tunnetta ennen. Ja mä kaaduin vaan maahan. Ja tunsin jotenkin, mä koin, että mä oon niin hyväksytty. Mulla on tulevaisuus, mulla on elämä, mulla ei ole enää mitään huolia. Jotenkin se, että Jeesus kuoli ristillä ja just mun puolesta tuli niin konkreettisesti siihen, että sen takia mä voin olla vapaa ja sen takia mulla voi olla rauha, koska Jeesus on kantanut kaikki taakat. Ja se teki mä muistan kun mä lähdin tästä kotiin päin, niin mulla oli mulla olisi tehnyt mieli hyppiä ja tanssia ja junassakin vaan nauraa. Mä heti soitin mun pikkusiskolle ja sanoin, että hei, että mä oon vapaa, että mä oon nyt, että Jeesus on muuttanut kaiken. Aluksi mun pikkusisko oli vähän epäilevä, että ihan oikeesti. Ja tuli, että sä nyt lopeta sitä terapiaa. Mä olisin, että no joo, en. Mutta mulla on tosi hyvä olo nyt. Ja se muutti itse asiassa kaiken. Et sen jälkeen mulle ei enää tullut niitä kohtauksia. Ei yhden yhtä. Ei enää koskaan tullut edes ajatustakaan kuolemasta. Ja nyt aina tuntuu, että joka päivä haluan vain Jeesuksen läheisyyttä. Ja sen jälkeen pikku askelin huomannut muutosta jokaisessa elämän osa-alueessa. On alkanut tulla semmoisia pieniä sisäisiä juttuja, mitkä on herännyt. Ja isäsuhde, se on ihan täysin muuttunut. Et musta tuntuu, että kun mä näen mun isän, mä rakastan sitä ja mä uskallan myös sanoa suoraan. Se on ollut semmoinen pikkuhiljaa, että on alkanut uskaltaa olla se oma itsensä. Ei enää mene siihen semmoiseen alistuneeseen tilaan. Ja musta tuntuu, että mun isäkin on jollain tavalla näkee mut eri tavalla nyt.